millä joukkueella menee parhaiten juuri tällä hetkellä. Kommentoikaa alas teidän mielestä paras joukkue tällä hetkellä. Ja tota, tänään me tosiaan ränkätään kaikista parhaimmat joukkueet tämmöisellä tiedellistillä, missä on paras, todella hyvä, hyvä, ok, huono, todella huono, eroiskin ja ei. Mä en näitä klubeja itse tänne valinnut, joten jos tuota randomeita, niin älkää syyttykö mua. Mutta tota, lähdetään suoraan liikkeelle. Eli AC Milan. Öö, kävin katsomassa tuossa aikaisemmin, että AC Milan ei ole mennyt mitenkään hyvin mutta ei ne niin todella huonosti on mennyt, jonka takia mä pistän sen tonne ehkä huonoon. Joo, pistän se huono. Kyllä, tosiaan jos joku on eri mieltä, niin kommentoikaa alas. Sitten ajaksi. Ajaksi, ajaksi, ajaksi. Ajaksilla menee normaalia huonommin. Öö, muistaakseni olisi ollut kolmansia tällä hetkellä sarjassa, joten ei niä nyt hirveän hyvin voi mennä. Mä pistän varmaan samaan tuohon asemaan, että niin menee huonosti. Mä kävin, kävin katsomassa, niin muistaakseni on kolmansia tätkällä. Öö, Mutta tota, kyllä menee vähän huonosti kuin normaalisti, ehkä pitäisi. Koska Ajax on kuitenkin yksi isommista joukkoista, ehkä iso joukko alankomaissa. Öö, sitten Arsenal. Tota, Arsenaali, en nyt ihan tarkkaa sijoitusta muista. Mä voin käydä tässä, se nyt ei ole mikään rikos. Okei, eli Arsenal on tähdäkällä ei ne niinku huonosti tuollakaan mene. Ne on ö, tota, yksi piste Manchester Cityä, joka on kakkosena niin, tota, edellä takana, niin tota, kyllä niillä ihan hyvin menee, mutta ö, en ole ihan katsonut, onko ne mennyt miten hyvin mestari liigassa, että voiko niitä pistää ihan tänne parhaampaan, niin ei. Onko pistää tuolla hyvää, niin mä en ihan varma, kun mä en muista, että onko kuinka hyvin mennyt. Vai onko ne edes On ne liikas, kyllä, mutta pistetään hyvään. Öö, sitten mennään seuraavaan, joka on siis Rooma. Ja mun tätä tässä käydä tarkistamassa se, että, että on ihan varmasti se kaikista ajankohtaisin tieto, että missä kohtaa on Rooma tuolla sijoituksilla. Rooma on 12. Jos mä pistin Milanin huonoksi, mä en tosiaan ole kattonut kyllä, että mun mielestä niillä ei ole mennyt, tai missä ikinä onkaan. En tällä ole mestaliikassa, mutta kuitenkin Euroopassa niille ei myöskään mennyt hirveän hyvin. Joten pistetään se, että niille menee aika todella huonosti tällä hetkellä pitää myös tosiaan muistaa, että ö, pitää myös muistaa, että niin kuin, mitä ne joukkueet on, jos tämä esimerkiksi vaikka Manchester City ja Manchester City jos vaikka 16, niin se menee niin kuin, tai niin kuin, riippuu kenestä, mistä joukkueesta puhutaan, sanotaan näin. Okei, Atalanta on tällä hetkellä seriaassa kakkosia, ö, vaan yksi piste vajaa Napolista, joten niillä menee itse asiassa todella hyvin. Ö, ihan vaan, koska Atalanta nyt ei ole ikinä ollut semmoinen ihan ehkä parhaan joukkue, mutta tota, totta kai ne voitti just tota, no se tällä hetkellä, mutta ne voitti kumminkin myös Euroopan liigan vai sekoitaks vai johonkin muuhun. Mutta kuitenkin, mä pistän tuolla hyvää. Pitää tosiaan muistaa, mistä joukkueesta täällä puhutaan. Äh, Alteco Madrid, niitä menee aika ihan okosti. Mestän liigassa, ja mistä se on ok se. Joo, se jotenkin tuntuu hyvältä, että se menee just tuohon. Joo. Äh, Bayern Leverkusen. Voin taas tsekkaamassa niin ei todellakaan mene yhtä hyvin kuin tuota, kun tuota, öö, viime kautena tietenkään, mutta no neljänsiä. Öö, jos vertaa viime kauteen, niin no, ehkä mä auton verrata, mutta se oli niin paljon hullu. Ennen huonosti meen on vieläkin kiinni ja neljänsiä tosiaan on 20 pistettä, joten tota... Ää, on, se, mä sanoisin, että niillä menee hyvin. Viime kaudella meni parhaiten, mutta mä pistän sen ihan hyvin joo, pistetään se sinne. Paitsi niin mestaliikassa ei tietääkseni me ihan mitenkään parhaiten, mutta ihan sitten sielläkin. Joten pistetään tuonne hyvään. Joo. Bayern Münchenillä menee todella hyvin juuri tällä hetkellä, joten tota, tää on vaan vaikea kyllä laittaa mihinkään listaa. Niin tosiaan niin on 29 että 29 pistettä ei ole hyvin yhtään ö, vielä tota, tuolla liigassa, ja mun mielestä on mennyt oikein hyvin, joten pistää se tuonne. Se on aika lähellä tuota parastakin. Pistää kuitenkin todella hyvään. Pistää, pistää, se todella hyvään. Mä sanoisin näin. Tosiaan niillä on yhdeksän voittoa ja kaksi tasapeliä tuossa. Öö, Sitten on Besiktas, taas Turkin joukkue. Mulla ei oikeastaan ole mitään hajua, mistä, miten nämä menee. En nyt jaksaisi käydä katsomassa. Mä pistän se OK:seen. OK öö, en, en seuraa ollenkaan tota. Sitten on Dortmund, ja Dortmund on tällä hetkellä viidensiä. Ja viime kauteen verrattuna mä käyn katsomaan, en muista. Ne oli viime kautena ö, viidensiä myöskin, joten tota, ehkä pistetään se myöskin ok -seen. Ja menee ok samalla listalla, niin, ö, niin menee ok koska ne menetään sen samalla tavalla kuin viime kautena lopetti, joten pistetään se ok Joo, laitetaan näin. Kyllä. Sitten, ö, onko Porto, ei Porto, vaan toi Sporting Lissabon. Eku, hetkone, on. En, en seuraa kyllä Portugalin liigaa. Mm, pistetään se tohon, OK se, koska mä en ihan varma. niitä nyt jaksa katsoa. Okei, okay, sit mulla on Brighton täällä. Ää, Brightoni, Brightoni. Voi käydä katsomassa, koska en tosiaan ole ihan ole niin hyvä muisti kuin että mä muistan jokaisen hemmetin, miten ne kaikilla menee. Joten mä voin käydä katsomassa, se ei tule mitään väärin juttuja, niin Brighton on tällä hetkellä viidensiä, ja viime kautta no, ne oli tota, ö, paljon alempana yhdestoista, joten tota, ihan hyvin niillä menee kyllä saman verran piste, jos ne se voittaa seuraavan pelin, ja no, niin on, no, kuitenkin ne on yksi piste vajaa myöskin kakkosesta, joten niille menee oikeasti todella hyvin verrattuna joukkuetta, mikä joukkue on kyseessä, ja sitten kyllä niitä todella hyvin menee. Tosiaan tässä pitää myös verrata kaikkia muitakin juttuja. Okei. Okay. Sitten seuraava. Onko tämä Burnley? No Burnley, niin nyt ei mene mitenkään totta hyvin, koska ne ei ole tuolla. Joten mä pistän sen tuonne. Ok. Tai huono. En mä tiedä. Mä en tiedä, miksi Burnley on tuolla. Mä en tota tiedä. Ei pitää ole, miksi on tunnettu tuonne, mutta mennään seuraavaan. Chelsea. Chelsea mm, on tällä hetkellä kolmansia. Huomattavasti paremmin menee kuin viime kautena. Järin kerran yksi piste vajaa kakkosesta. Ja, ö, No, jos vertaa viime kausiin, varsinkin tota, viikon kautta noin kuudensia, että kyllähän ne tällä hetkellä menee ihan ok. Pisaan se on hyvään. Ei mitenkään todella hyvin tai parhaasti, mutta kyllä ne on no, niinku mennyt parempaan päin. Ehdottomasti. Joo. Sitten Engfart Fark Frankfurt, eli tota, mennään taas Bundesligaan. Mä nyt taas näitä koska mä en ei, ei mitenkään muista. Frankfurti on tällä toisia. Ja tota, kyllä menee siis ihan hyvin, varsinkin Frankfurt ei mitenkään ikinä ollut semmonen ihan top, top yksi joukkue joten mä pistän, ne, jos ne on, on tatkella kakkosia, ja ne ei tarvitse missään Eurooppa-paikoilla olla, niin pitää kuitenkin tonne hy todella, hy todella hyvään, kyllä ne menee hyvin. Kuten huomaatte, että tässä nyt pitää muistaa, mitä joukkueet on, minkälaisia ne ennen on mennyt, se pitää muistaa. Everton menee aika huonosti, voidaan nyt käydä katsomassa, koska en pistänyt mieleen, miten Evertonilla menee. Noin 15 ja 15 ja ihan sama 15 siellä on, joten kyllä menee aika todella huonosti. Joo, pakko se on sinne pistää. FC Barcelona. no nyt on mennyt vähän huonommin. Alkokaus näytti todella hyvältä. Ne, me kyllä voitettiin noin, pari peliä. kovia, kovia joukkoja vastaan kyllä Bayernia ja Real Madridia, mutta kyllä siis tämän, että on todella hyvää menee, mutta jos ihan tällä hetkellä, viimeisen viikkojen aikana, tasapelin ja ykköstaso, tai ykkös tai tota, niin ykköspaikka on vielä, niin kun, on vielä, mutta jos Real Madrid voittaa seuraavan pelin, niin on vaan yksi piste enää ero, joten tota, sitten on vasta niin samat pelit siis, niin on vähän huono homma, mutta pistä kuitenkin tuonne todella hyvää, kyllä ne niin menee kuitenkin vielä todella hyvin, koska liiga ykköseni niin pakko olla. Porto. Okei, mä käyn nyt oikeasti tarkistamassa, että miten tuolla Portugalin liigassa menee. Koska tota, mä en ole sitä hirveästi katsellut, niin en tiedä. Öö, näköjään... Eikö niin muuten, tää on Praga. Ei Sporting. Tää on Praaga, No, Praaga menee meni ihan okosti. Joo, piti vaan varmistaa, että nyt kukaan ei huida mulle. Mut Porto on tatkella kakkosia. 6 pistettä vajaa Sportingista. Mm, eli onko se nyt ihan, ihan hyvin menee? Ei pitää erikoista. Öö, näitä turkkiliigoja, mä en, en, jaksa katsoa, että miten niillä menee. Pistetään tuonne OK sen molemmat. No Feyenoord ei siis turkkia, mutta pistetään toi Feyenoord-patsa tuonne. Koska mä olin kuitenkaan vuosia aikaa, kun pitää vähän kiirehtiä, alkaa kiirehtimään tässä. Öö, Feyenoord, voi nyt käydä tarkistamassa, miten niillä menee. E divisissa, Ne on tällä hetkellä neljänsiä. OK menee. Joo, otan nämä kaikista tylsimmät tähän nopeasti. Koska että tosiaan tässä videossa muuten menee ihan vuosia, mä veikkaan kukaan, että sä et mutta ihan sama. Fiorentina on tällä hetkellä neljänsi neljänsiä, yhden yksi piste vajaa ykkösiästä, joten näin menee todella hyvin. Mun mielestä Fiorentina ei ikinä ole semmoinen favoritti voittamaan, joten mä pistän sen tuonne ykköseksi. Kyllä kyllä, se menee sinne. Fulham. Fulham. Eli kerran mä nyt tarkistaa oikeasti sori tästä, kun mä nyt en, en oo tunkenut mitään kaikkia päähän, että miten eri joukkoja menee. fullhan menee yhdeksäntä. Kai ne hyvin menee kuitenkin verrattuna, mikä joukko on fullhan. Et kyllä se hyvin menee. Turkin liiga menee vaan ok se. Kironalla. ei kyllä mene enää niin hyvin kuin vielä kautena. Mitä pääsee huonoon. oikeasti. <laughs> Tämä niin surullista, kun mä yritän koko ajan tarkistaa, kun mulla on niin huono muistia, että huhu. Ö, en, niin kuin ihan huono, joten ehkä se on ehkä ylilyönti pistää tuonne huonoon, mutta pistää se ok Ei niin hyvin kuin viime kautena. Okei, sitten Aston Villa. Aston Villalla on itse asiassa menee jopa ehkä vähän huonommin kuin viime kautena, koska viime kautena oli neljänsiä ja nyt ne on kahdeksansia. Mutta silti ok Joo. Interi. Interi tota noin on tällä hetkellä yksi piste vaille ykkössiä, Joten kyllähän niillä aika hyvin tai todella hyvin menee. Mutta se ei mene niin hyvin, joten pistän ton hyvään. Joo. Juventuksella. menee ei ihan okosti. Ok, ei mitenkään hirveän erikoisesti. Tota, Lazio. Lazio on hetkellä viidensiä. Yksi piste vajaa ehkä sijasta. Täällä on aika monta, joilla on yksi piste vajaa. Täällä neljä joukkoa, että kyllä niitä hyvin menee. Leeds. Leeds. Leeds, Leeds, Leeds. Leeds on tällä hetkellä tuolla Öö, Sialla numero, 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 liitsi, ei kun niin liitsen ai niin, Liitsiän tota tippu. Totta, no niin aika huonosti menee, mutta mä kai nopeasti, että no en kyllä jaksa käydä kattomassa. Kyllä ne huonosti menee, kun ne on tippunut. Öö, Liverpoolilla menee varmaan tällä hetkellä jopa parhaiten. Näin mä sanoisin. Näin mä oikeasti sanoisin, että Liverpoolilla menee tällä hetkellä parhaiten, koska ne on tällä hetkellä tosiaan ykkösliä liikassa. Öö, Manchester Cityin kahdeksan pistettä vaille. Joo, kahdeksan pistettä vaille. Joten siis ne on ykkösiä aika helpostikin. Meistä oli hyvin. Kyllä ne mun mielestä Liverpool menee tätkällä parhaiten. Ja juuri tällä hetkellä Manchester City on oikeasti läkännyt tosi paljon. Ne hävisi Tottenhamille. Ja se on surullista. Tottenham on huono joukkue, mitä niin miten hävi Tottenhamille kuitenkin. Niin ö, ehdottomasti Cityllä menee aika huonosti tällä hetkellä. Juuri ätte momentti. Tietenkin on kakkosia, mutta verrattain vie vuosiin, niin kyllä ne menee jopa huonosti. Ihan juuri tällä hetkellä niillä menee huonosti. Kyllä. Ja mä United, no siitä ei varmaan tarvitsisi puhua, niillä menee <todella>, todella huonosti. Öö, Malageri vaihtuu, niin menee koko ajan huonosti. Siis Manu on sellainen uppoava laiva. Mä oon pahana kaikille Manu, Manu faneille, koska te oikeasti syvässä suossa. Te syvässä suossa koko ajan. Se on hauska kyllä nähdä, koska mä en tykkää Manusta joukkueena. Mä en siis ole mikään city fani, mä en ole mikään, mä en edes siis kannata pitää joukkuetta, mutta mä vaan jotenkin tykkää Manu, Manusta. <laughs> Joo, kuitenkin. Seuraava. Ö, miksi täällä on Billions Pro? Mä en tiedä. Ei, ihan, ole ihan vaan sen takia, koska mulla ei mitään haju. Öö, Newcastlella, noin on kymmenensiä, ei niin hyvin kuvia kausina. Ja rahaakin on ollut paljon massia, niin aika ihan okosti. Ei lähdä keulimaan. Nottinghamilla itse asiassa menee ihan hyvin tällä hetkellä. Niin menee oikein jees. Joo, mä yritän vähän kiirehtiä, sorry siitä. PSG menee ihan hyvin. Tää nyt huomasin, että tämä video on kestänyt 4 minuuttia, niin mä oon vähän kiirehtiä tässä. Sorry, jos joku haittaa sitä, niin ei kuhu kumminkaan katso tätä kohtaa, ei oikeasti ketään kiinnosta. Niin tota... PSV katoin, niin, niin, menee ihan hyvin. Ihan... tai itse asiassa tuota ykkösiä liigassa, joten pakko nyt mennä hyvää. Uh, Arby Cheek, niin meni itse tuolla mestaliikassa aika huonosti. Pistää se tuonne huonoon. Joo, pitäisi se huono. Se menee sinne. Se on oikeastaan kiirehtimään, koska joo, ei ole aikaa. Real Betiksellä menee eh, ihan ok. Real Madrid. ne on voittanut hyvin häviskyllä häviskylä huono huono hukkoa, kyllä. Laita tuonne Roskiin. Ö, sitten Real Sociedad. Okei. Real Sociedad. Ihan, ihan okosti. Ei mitään sen kummosempaa. voin tarkistaa ton, tota, ton, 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 miten noilla vielä menee. Ne on tälle, tällä hetkellä öö, Tota, yhdeksän sija, joten nekin menee tuonne OKC. Niillä on mennyt aina silleen Mä en tiedä, Victor on Sheffield, joten se menee ton ei. Sitten... Y mikä tää nyt on? Siis toi Benfica, niin. Benfica ihan okosti. Joo, mä kävin katsoa, niin ne meni ihan okosti, ei mitenkään erikoisesti kyllä. Sportingilla menee ihan hyvin liigassa, ne on ykkösiä, joten ne menee ihan todella hyvin. Liikkaa nähden tosi hyvin. Ää, Napoli, ne on ykkösiä liigassa, jotenkin toki vaan siellä yhdellä pisteellä, mutta ne on ykkösiä, joten kai ne todella hyvin menee kuitenkin, En tiedä, miksi täällä on myös Sunderland, täällä on kolme tosi randomia. Torino, ihan okosti. No kaikki meni tuonne OK, se että mä ihan varma, enkä jaksa edes katsoa enää. Tottenham. Tottenham voitti kyllä meistä, tota, mä en sitä Cityä vastaan, mutta hävisi tota, olisiko Ipswich Townia vastaan. Se on aika läppä. Ö, mutta, joo, Tottenham on tätkellä kuuden sija. Pari pistettä vajaa kyllä, mutta ö, et kyllä niin, niin kuin, ehkä Tottenhamin tasolla menee ihan hyvin, mutta pitääpä silti ok se. Valencia, niin menee aika huonosti valtavasti. Viareal öö, käyn tarkistamassa, että nyt tässä jaarittelee mitään omia, jotka on väärin. Se ei olisi kivaa. Viareal on tähän kyllä itse neljänsiä, joten ne menee ihan, ihan, hyvin kyllä. Se on ihan hyvä. Watford ei kiinnosta, se menee sinne. Ja sama jos West Albion. Ja West Hamilla menee. West Hamilla menee. Käynpä nopein tarkistamassa tämä viimeisen. Miten menee West Hamilla? Miten menee West Hamilla? No 14 joten aika huonosti. Jos mä oon Evertonin pistänyt tuolla on, niin Vestele menee huonosti. No niin, tässä on nyt se The Tier listi. Jos tota, teidän mielestä tämä meni väärin, kommentoikaa mikä meni väärin, ja niin kommentoikaa myöskin alas, että kuinka idiotti mä olen, ja kuinka mä en osaa jalkapallosta tai tiedä jalkapallosta yhtään mitään. Kaikki palaute, negatiivinen tai positiivinen, on aina tervetullutta. Ei mua haittaa, mä otan oikein vastaan, vaikka voitte ihan mitä saas kommentoida. Mä luen jokaisen ja pistä vaikka yläpeukun niille. Mutta kuitenkin, nähdään huomenna. Öö, kertokaa tosiaan mielipiteet. Nähdään joskus. Tulee, joo, video tulee huomenna. Ja pyydetty EFC-videota. Katsotaan tuleeko vaikka ensi viikolla. Ehkä. En tiedä. Moro.